Sekä Suomessa että muissa Pohjoismaissa on havaittu radioaktiivisen säteilyn nousua. Säteilyn arvot ovat olleet jopa 6-kertaiset normaaliin verrattuna. Toistaiseksi ei vielä tarkasti tiedetä, mistä säteily on peräisin. Tässä viime viikkoina on käynyt sellainen juttu, että kaikki haluaa puhua mulle koko ajan siitä Chernobyl-ohjelmasta. Eli siitä minisarjasta, joka kertoo vuonna 1986 Neuvostoliitossa tapahtuneesta ydinonnettomuudesta. Ja mä halusin kerrankin tutustua johonkin trendiin, niin mä laitoin tauolle nämä laatosarjat, mitä mä yleensä katon. Ja niinhän siinä sitten kävi, että mä tuijotin ton sarjan melkein putkeen ja oon nyt lukenut ihan hypnoosissa siitä kirjoitettuja juttuja. Yksi näistä jutuista oli reaktoriturvallisuuden asiantuntija Jaakko Leppäsen jakso jaksolta etenevä blogisarja. Ja tällä videolla tämä asiantuntija vastaa teidän Chernobyl-ajatuksiin. Yksi sellainen asia, mikä pisti silmään, kun mä seurasin keskustelua tuosta sarjasta, oli se, että esimerkiksi Venäjällä sitä on syytetty maan ydinvoimarakentamisen maineen pilaamisesta. Ja toisaalla on sitten pohdittu sitä, että saako tämä sarja ihmiset pelkäämään ydinvoimaa ja siihen liittyviä onnettomuuksia. Mutta sitten haastattelussa tämän sarjan kirjoittaja on sanonut, että sen tarkoituksena ei ole ollut tehdä mitään ydinvoimavastaista kertomusta. Silti on ihan ymmärrettävää, että nuo tapahtumat ja säteilyn kuvaaminen tulee vähän kauhutyyliin, aiheuttaa mahdollisesti jotain huolia. Esimerkiksi Norjan yleisradio NRK kertoo, että joditablettien myynti olisi 2-kertaistunut Norjassa. Me saimme aamulla pääesikunnan kautta tiedon, että he ovat havainneet 2 asemalla kohonneen säteilytason. Mä halusin tietää, että onko tuo sarja vaikuttanut suomalaisten ajatuksiin ydinvoimasta. Siksi mä tein pienen, hyvin epätieteellisen kyselyn Yle Kioskin Instagram-tilillä. Tähän kyselyyn vastasi 2421 ihmistä, joista suurin osa sanoi, että se sarja ei ole oikeastaan vaikuttanut heidän ajatuksinsa, mutta kuitenkin 39% sanoo, että heidän ajatuksensa on sen johdosta muuttuneet. Tämä oli mun mielestä aika mielenkiintoinen tulos ja seuraavaksi mä halusinkin tietää, että mitä ajatuksia siitä sarjasta on herännyt. Ja mä sain lähes 100 vastausta, mutta näissä esitetyistä huolista aika monet on sillä aika lähellä toisiaan. Siksi mä valitsin 3 viestiä, jotka mun mielestä edustaa aika hyvin näitä kaikkia vastauksia. Ja niiden kanssa mä lähestyin Jaakkoa, joka toimii teknologian tutkimuskeskus VTT:llä reaktoriturvallisuuden tutkimusprofessorina. Jaakko halusi vastata näihin ajatuksiin huolella, joten se kirjoitti sen kommentit sähköpostilla. Eli tässä tulee nyt ne 3 kysymystä ja vastausta. Ja viesti 1 on se, että sarja lietsoo ennakkoluuloja ydinvoimasta ja antaa väärän kuvan riskeistä. Mä kysyin Jaakolta, että lietsoako se todella ja voiko tästä dramatisoinnista syntyä vääriä mielikuvia. Ja Jaakko vastasi näin. Mielestäni sarja ei ainakaan tarkoitushakuisesti lietsonut ennakkoluuloja, mutta kannattaa pitää mielessä, että käsikirjoitus on yhdistelmä historiallisia faktoja, tunnettuja Tšernobylin myyttejä ja dramatisoinnin vuoksi kirjoitettuja juonen käänteitä. Tarinassa oli mukana sellaisia tapahtumia, joita ei oikeasti tapahtunut ja muutenkin asioita, jotka eivät ihan tarkalleen ottaen pidä paikkaansa. Esimerkiksi säteily on yleisesti ottaen sellainen asia, joka ihmisiä pelottaa, ja tätä käytettiin selvästi tehokeinona tunnelman luomisessa. Ja juuri saamamme tiedon mukaan uutistoimisto TASS kertoo, että Tšernobylskin ydinvoimalasta, tämä ydinvoimala sijaitsee Valko-Venäjällä, Kiovan pohjoispuolella, siellä on tapahtunut onnettomuus. Sitten viesti numero 2. Kreisiä, että Sosnovoi Borissa käytetään edelleen epävakaampia RBMK-reaktoreita. Niin tämän asian pohtia tarkoittaa siis ydinvoimalaa, joka sijaitsee tossa. Eli aika lähellä Suomea, Suomen kaupunkeja, Helsinkiä ja Pietarin kaupunkia myös. Niin, mä kysyn sitten Jaakolta, että pitääkö tästä olla huolissaan vai onko näitä laitoksia jotenkin paranneltu. Ja Jaakko vastaa, kaikkiin RBMK-reaktoreihin tehtiin Tšernobylin jälkeen sellaisia muutoksia, joilla vastaava onnettomuus pystytään estämään. Esimerkiksi juonikuvion keskiössä olleiden säätösauvojen rakennetta muutettiin sellaiseksi, että reaktorin pikasulku toimii, kuten sen on tarkoituskin, eli sammuttaa sen reaktorin. Tietyiltä osin RBMK edustaa kuitenkin edelleen vanhaa neuvostoaikaista turvallisuussuunnittelua, eikä niissä ole esimerkiksi länsimaisten laitosten tapaan kaasutiivistä paineen kestävää suojarakennusta. Sosnovyborin reaktorit on tarkoitus korvata nykyaikaisilla kevytvesireaktoreilla. Ensimmäinen korvaava laitos otettiin käyttöön viime vuonna. Viesti 3. Vaikka ydinvoimaa pidetään turvallisena, kaikessa tämmöisessä on läsnä human error. Jaakon mielestä tähän oli vaikeaa vastata lyhyesti, mutta tässä kuitenkin tulee. Ydinenergian turvallinen käyttö edellyttää sekä turvallista teknologiaa että vastuullista käyttöä. Tšernobylissä ongelmat liittyvät toisaalta siihen, että tämä reaktorityyppi oli mahdollista ajaa epävakaaseen toimintatilaan, jossa sen tuottama teho ei ollut enää lainkaan ohjaajien hallinnassa.
Toisaalta ongelmana oli myös se, että reaktorin turvallisuusongelmat eivät olleet edes niiden ohjaajien tiedossa. Suuri osa maailmalla käytettyistä ydinvoimaloista perustuu niin sanottuun kevytvesireaktoriteknologiaan. Ja tällaiset reaktorit on luontaisesti stabiileja, eli esimerkiksi Tšernobylin kaltaista tehon karkaamista ei niissä voi tapahtua. Uusien laitostyyppien suunnittelussa pyritään menemään yhä enemmän passiivisen turvallisuuden suuntaan, eli turvallisuuden kannalta kriittiset järjestelmät suunnitellaan sellaisiksi, että ne ei riipu lainkaan teknisten laitteiden toimintavarmuudesta tai reaktorin ohjaajien toimenpiteistä. Eli teknisellä suunnittelulla voidaan kyllä vähentää huomattavasti myös inhimillisiin virheisiin liittyvää riskiä. Siinä oli kysymykset ja vastaukset. Se on ihan ymmärrettävää, että kun tehdään tällaisia oikeisiin tilanteisiin perustuvia sarjoja tai elokuvia, niin ihmiset jää miettimään sitä niiden suhdetta tosi tapahtumiin. Mutta mun mielestä dramatisoinnissa ei ole mitään väärää. Se, että esimerkiksi Tšernobylin tarina kerrotaan täällä dramatisoidusti, niin antaa sille tarinan kertojalle mahdollisuuden sanoa sillä tarinalla jotain muutakin kuin vaan lukuja tai historiallisia vaikka jotain nippelitietoja. Nimenomaan hyvin kerrottuna tostakin onnettomuudesta saa esiin ihmisluonnon eri puolet, niin kuin vallanhimon ja ylimielisyyden, mutta sitten myös rohkeuden ja perään antamattomuuden. Mutta nyt kun tämä asia on käsitelty, niin voi palata normaaliin ohjelmistoon. Jos tykkäät katsoa tällaisia videoita, niin tämän kanavan voi halutessaan tilata. Ja täältä löytyy näitä ja sitten löytyy myös ilmastouutiset videoita ynnä muuta. Ja ne on tässä näissä jutuissa.